Olisi taas päivä ja niin katsellaanpas kissan juttuja tähän väliin. Se oli tuossa maanantain tiistain välisenä yönä. Mä en sitten valavoissa. Elvira rupesi tekemään poikasia, niin kolme poikasta siltä mainekoon ja nyt tuli sitten. Ja tällä tavalla, niin ruvetaanpas punnistamaan nämä ja katsotaan, että niin mitenkä paljon painot on noussut. Ihan hienoja. Hienoja kissoja tullaan. Toivotaan kovasti, että ne säilyis vaan hengissä kaikki, että ei tulisi sillä tavalla niinku takapakkia asiassa. Tässä vaiheessa näyttää aika hyvälle tilanne. Mut lähdetään myös punnistamaan. Joo, katsotaanpa sitten tuommoinen juttu, että kun kaikki poikaset on nyt syönyt, niin aamu ja illoin pitää ottaa sitten niinku painot. Tuossa on vaaka, pannaanpas vaaka tulille. Tuolla tavalla näyttää ihan nolloa niinku pitää rammoina punnittaa ja niin otetaanpas tästä nyt sitten vaikka järjestään, niin tuossa on tuo ruskea täppy. Taitaa olla tappi, mikä tämä nyt oli. Tämän näköinen. Hieno. Hieno poika. Ja tällä on hieno kuvio tässä maha allakin tämmönen. Tullaan oikein nätti. Katsotaanpas paljonko hää painaa. Laitetaan varovasti tuohon paakalle ja otetaan paino ylös. 175 grammaa. Oli se. Sitten nostetaan takaisin tuonne. Ellu tullut jo kahtomaan, että niin mitä sillä tapahtuu. Ellu on niin kova hanakka suojelemaan poikasia. No sitten on tämä punainen poika. Tuossa. No niin. Tuolla tavalla. Katoapas tuonne päin, kun sulla on vielä silmät kiinni. Noin. Tämmönen nätti poika tämäkin. Joo, katsotaanpas paljonko hänellä on paino. No, tuosta nyt katsotaan. 139, 140. Noin. Sihteeri ottaa lukuja ylös tuolla. Ja sitten meillä on kolmas niin tappaus on poikainen tämmönen. Täällä on sitten musta. Musta on tämän näköinen ja tämä on tyttö. Nätti. Nätti tullut siitäkin, että katsotaanpas paljonko hää painaa. Pannaanpas tuonne vaakalle tuos ja katsotaan näin. 189. On kovasti ottanut painoa tänä päivänä. No nyt pääset tuonne takaisin. Noin. Sielläpä ne nyt sitten mönkki. Toivottavasti kaikki nyt menee hyvin ja pysyvät hengissä tuolla tavalla, niin saadaan sitten taas kissan videoa tehdä, että mitenkä vipeilys alkaa, kun ne kasvaa siitä pikkusen isommaksi. Painojahan pitää sen takia ottaa sitten ylös, että nähdään paljonko on syntymäpainot niillä.
Niin kuin täälläkin nähdään, niin 134 grammaa on ollut aamulla, nyt on 140, niin on painot ruvennut nousemaan punaisella. Sitten on tämä musta, niin 180 oli tuota aamulla ja nyt se on 189 grammaa. Syntymäpaine on 127 tuolla. Siitä ne pikkuhiljaa rupeaa sitten tulemaan. Ja sitten on tuo ruskea täppy, niin tuota 120 grammaa paino alussa ja nyt se painaa 175. Tänäkin päivänä on tullut paino lisää. Se on aina hyvä juttu, kun paino lisääntyy. Sitten pitää huolestua, jos se mennä toiseen suuntaan. Mutta tämmöistä. Kissavideo tullaan sitten jatkossakin, niin katsellaan mitenkä tuota niin systeemit mennään ja sillä tavalla. Ei muuta kuin palataan astialle.